Tervetuloa. Otetaan tälle ihan etävirallisesti. Molempien joukkojen päävalmentajat paikalla, kaikki näki lopputuloksen kentällä. Ihan lyhyet yhteenvedot molemmat päävalmentajat, kerta tapahtumista. Toni ja korkeakoulussa Mypa ensin, ole hyvä, ja sen jälkeen Rapa Epsistä, ole hyvä. Eli Toni aloittaa. Epäs oli hyvä, me oltiin surkeita. Ei me tehty mitään, mitä muutin sovittu. Me, jos tapasimme, että heillä oli homma oli hyvin, niin me ei tehty just niitä asioita, mitä meidän ei pitänyt tehdä. Me oltiin en tiedä, mitä oli keskittyminen huonoja. Ja Rapa puhui hienosti henkilökohtaisesti suoritukset, mutta kyllä meillä oli päinvastaisesti siinä kolme henkilökohtaisesti ensimmäistä maaliin, niin kyllä me laajutettiin kaikki. Se oli, no, joskus tämmöisestä kaauksesta voi olla hyötyäkin, että tämän huonommin ei sitä esiintyä. En edelleenkään tietysti vielä kotijoukkoja, mitä puhuisi tosi valmista, että voisi olla jotain huomesarja. Meillä on tekemistä vielä. Mut ihan niin kuin, en muista muutaman vuoden valmentaa, tai en muista, koska mun joukko on näin jotain kuvassa. Tämmöistä joskus on ihan katastrofaalista, ei alkuun vaan niin, mitä sopii. Mun mielestä meillä oli ihan semmoinen tasapainon esitys. Siellä on paljon hyviä asioita, mitä meillä on useassa pelissä mutta ja pelaaminen. Se on niin tasapainossa, mitä mä nyt käyttänyt termiä, mä en tiedä mistä näitä tulee. Jatkelen saman termiä, että meillä on äijä toisella paikalla. On se kentällä oikeastaan. Meillä ei ole tyhjä tilaisia kentällä. Ja kun me pelataan niin me löydetään toinen tilaisia meitä. Ja no, sitten siellä on yksittäiset suoritukset, pitää muistaa, että yksittäiset suoritukset pelaajat voittaa sen pelin siellä. Et siellä oli näitä Pennassa se eka puolella lauta pommatti sinne tolppaan, mutta hienoja yksilösuorituksia pelaajilta. Ja niillä sä kuitenkin sitten sen pelin niin loppujen lopuksi voitat. Sä voit suunnitella asioita, tehdä kaikennäköisiä taktiikoita ja piirrellä sitä sun tätä. Niin se on aina se tekniikka, joka kuitenkin, tekniikka kuitenkin voittaa futispelin sitten loppujen lopuksi. Aito tekniikka, missä se on. Se oli ihan hyvä meillä tänään. Mun mielestä ansaittu voitto ja katsotaan eteenpäin, että kiva nämä hommat jatkuu. Mikä meillä on sitten seuraava, mun mielestä on määrätty keskiviikossa, mutta pelipäivä mulle ei ole tietysti, Jotain mä kuulin, että tiistai 18 tai keskiviikko 15.30 Interilla on siltapäivällä peli. Rapa, sen verran, mutta se Salpa juttu maanantaina, niin tähän samaan niin kuin, millaisen joukkueen sinne tietenkin tämä muuttuu? Joo, ei, totta kai meillä on niin kuin sovittu, me tehdään erittäin paljon yhteistyötä tätä SVU-toimintaa, mikä on hemmetin tärkeintä meille. Se on me junioripuolelle on erittäin tärkeä juttu, toinen on yhteistyöseurata SVU-toiminta ja meillä on SVU-tapahtuma tuota Salossa. Ja tullaan pelaamaan siellä kilpailukykyisen joukkueen, niin siellä näitä totta kai tietää sen tulevaisuuden nimiä. Tänään oli muun muassa Ville Rannikko kentällä ja on tosi paljon näitä uusia Tepsiä hyviä poikia, niin mennään yhdistelmällä edustusjoukkoa kautta tota erittäin lahjakkaita maajoukkojen tason TPS-pelaajia. Mennään Salo. Se on hyvä tapahtuma, se on tärkeä tapahtuma meillä maanantaina. Se on sen takia maanantaina, että katsoin nyt sitten, miten nämä pelit sovitaan. Mä en tiedä, kun en voinut etukäteen miettiä, mutta mä mietin niin, että milloin me pelattaisiin Liekurhaapin seuraava peli, ja se meillä on tästä jatkossa. Nyt sitten ruvetaan miettimään, milloin se seuraava. Eli kannattaa etukäteen miettiä.